Hei, kato kuka tuli. Onko se voittaja? Se on voittaja. Hei, lähdetään kattoon. Mä meen nyt. Mäkin tuun. Minä täällä. Mäkin tulin. Jaloista se kaikki lähtee. Se on voittajalla rauta kevyttä. Höyheniltä näyttää. Se on reide kuin auton tunkit. Keväällä menee kätevästi kesärenkaat alle yhdellä nostolla. Sitä ei tarvi hävetä. Se on taloudellinen. Se on aito voittaja. Hei kuule, lähdetäänkö laittamaan ilmakostutin päälle? Ei joo, saadaan kunnolla hiki pintaan. Mä meen. Mäkin tuon. Kukkuu, minä täällä. Mäkin tuon. Minnehän se on menossa? En mä tiedä, se on aika pitkällä, koko paatti on Suomen lahdella. Mut hei, missä sen pelastusliivit on? Ei se tarvi. Se on horoskoopilta vesimies. Ja asenteeltaan voittaja. Kato kuinka suavasti se liikkuu vesillä. Siinä on perämiehen taidot yhdistetty aivan raakaa voimaa. Mut hei, meillä oli tänään ne höyryhoidot. Mennäänkö levittämään pyyhkeitä? Mä meen! Mäkin tuun! Kukkuu, minä täällä. Mäkin tuli. Se on voittaja täällä perusliikkeen kimpussa. No niinpä näkyy. Onkohan sillä jotain haaveita povipommin urasta? Tavoite on hieno, mutta matka päämäärään kovin pitkä. Se aina jaksaa. Se on voittaja. Hei, oliko sulla naakkagrilli päällä? Niinpä onkin. Hei, jää sä varmistaa. Selvä. Mä meen. Kukkuu, minä täällä. Mäkin tulin. Täällä voittaja parhaimmillaan. Hyvin liikkuu tykit ilmassa. Mut hei, eihän sille tuu liian kuuma. Ei, voittajat on tasalämpöisiä. Jaksaa kesällä puusavotassakin. Ei tarvi pelkkää risua kantaa, eikä hävetä. Ja kotonakin tykätään. Hei kuule, meillä olisi tänään jääkylpyjä. Hei joo, palautellaan tää iltaa. Mä meen nyt. Mäkin tuun. Kukkuu, minä täällä. Odottakaa, mäkin tuun. Täällä on voittajalla viimeinen kiri menossa. Pitkä nousu. Näyttää olevan 45 astetta. Se on aika paljon Pohjanmaalla. Onkohan se menossa maaliin asti? Se on hakemassa keltaista huomioliiviä. Se huomio on se, mistä voittajat tykkää. Mut hei! No mitä? Mä kurvaan kotiin hakee kypärää. Tiedätkö, mulla on, niin mä jään peesille. Kiitti!